Tervetuloa Maarian seurakunnan yhteisvastuukonserttiin Sinun varaasi kaiken laitan. Tänään meillä on aivan huikea kattaus muusikkoja, soittajia ja laulajia. Illan musiikki kumpuaa Anna-Mari Kaskisen teksteistä. Aina musiikin lomassa me saadaan keskustella ikäihmisten tilanteesta, yksinäisyydestä ja eriarvoisuudesta yhdessä Turun kaupungin asumispalvelujen päällikkö Riitta Karjalaisen kanssa. Jos sinä haluat osallistua mukaan yhteisvastuukeräykseen, voit tehdä sen tässä videossa esiintyvillä lisätiedoilla. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa mukaan. Thank you.
Riitta Karjalainen. Tervetuloa mukaan tänne yhteisvastuukonserttiin. Sä oot tuolla Turun kaupungilla asumispalvelujen päällikkönä ja myös täällä Maarian seurakunnassa yhden alueneuvoston jäsen. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Miten sun mielestä, miten vähävaraisuus ilmenee ikäihmisten elämässä, esimerkiksi täällä Turussa? No, erään määritelmän mukaan yksin asuminen tai yksin eläminen niin tarkoittaa tämmöistä tulossa niin kuin 1200 euroa. Ja jos ajattelee, että sillä yksin asuva elävä pitäisi tulla toimeen, niin se varmaan on aika monellakin yksin asuvalla aika pieni eläke. Eli silloin voi ikääntynyt esimerkiksi ruuasta ja lääkkeistä tinkiä. Tämä on yksi hyvinvoinnin riskitekijä. Sitä en tiedä ihan kuinka paljon, mutta uskoisin, että yksin asuvissa on paljon. Entäpä eriarvoisuus? Onko ikäihmisten keskuudessa paljon eriarvoisuutta? Onko jotkut ikäihmiset eriarvoisempia kuin toiset ja miten se ilmenee? Joo. Uskon, että kun puhutaan siitä, että sosiaalinen eriarvoistus on yhteiskunnassa kasvanut ja tuloerot ovat niin kuin myöskin sillä tavalla niin kuin kasvaneet, että myöskin vanhuksilla on se toimeentulo heikentynyt, että varmasti on, että sosiaalista eriarvoisuutta tällä hetkellä on. Ja niillä, joilla on sitten paremmat tulot, niin pystyvät ostamaan paremmin esimerkiksi julkisia palveluita, sosiaali- ja terveyspalveluita, joita taas sitten vähävaraiset ehkä siellä köyhyysloukun niin kuin tavallaan siellä köyhyysrajan niin kuin siinä välimaastossa elävät ei pysty. Että sinänsä kyllä että tuloeroja on. Tosiaan työskentelet tuolla Turun kaupungin asumispalvelujen päällikkönä. Keiden kanssa ikäihmiset täällä asuvat? Ja onko siellä eroa, keiden kanssa he ehkä haluaisivat asua? Joo. Turun kaupungilla on asumispalveluyksiköitä 11 osoitteessa ja meillä on viimeisiä tämmöisiä uusia taloja tullut. Eli asutaan yhden hengen huoneissa ja on oma WC. Eli puhutaan, että asuminen ensin, että maksetaan asunnosta vuokraa ja sitten tulee ne palvelut siihen päälle. Sillä tavalla niin kuin koko meidän 1200 asukasta, kun meillä on asumispalveluissa, niin että isosta asumisjoukosta puhutaan. Se alkuvaiheessa ainakin, kun he muuttaa, niin he kokevat, että on vieras paikka ja tähän ei voi kotiutua, eikä tämä tunnu kodilta, mutta kyllä useimmiten sanotaan kuukauden, ehkä puolentoista kuukauden, kahden kuukauden päästä jo suurin osa jo kokee että tämä yksikkö on mukava, missä asuu ja on saanut uusia niin kuin huonekavereita, mutta niin kuin kavereita siinä yhdessä yhteisessä tuvassa yksikössä, missä he asuu. Eli sitä kautta, että ja varmaan joku voi kaivata kyllä ihan loppuun saakka sitä kotiansa ja puolisoansa tai lapsiansa. Ja jos on hyvin muistisairas, niin tämä on varmaan aika tyypillistäkin, että kaivataan sitä omaa kotia ja ehkä sitä kautta ei kotiuduta koskaan. Thank you.
Nykyisin monet ikäihmiset taitaa asua aika kaukana sukulaisistaan ja ehkäpä jopa ystävistään. Näkyykö tämä jollain tavalla niin kuin yksinäisyyden kokemuksena? No varmasti asutaan, että harva omainen ihan viikoittain vierailee, mutta sanotaan nyt kuukausittain ainakin vierailee. Ja tietysti tämä nykytekniikka niin mahdollistaa tämän korona-aikana nimenomaan päästiin tämmöiseen videovisit-palveluun, eli kuvapuheluita. Ja näiden kautta ollaan sitten niin kuin omaisiin pystytty olemaan yhteydessä sitten asukkaan kanssa paremmin. No entäpä ne kuuluisat digitaidot? Kuinka paljon ikäihmisillä on digitaitoja ja saavatko he siihen niiden oppimiseen tukea? Joo, toi on hyvä kysymys. Sanotaan niin, että noin 30-40-luvulla syntyneillä ehkä ei ole niin valtavasti vielä niitä digitaitoja. Mutta suurimmalla osalla rupeaa olemaan jo se älykännykkä. Sitten meillä on käynnissä se meidän yksiköissä iPad, jolla voidaan ottaa kuvapuheluita. Ja tulevaisuudessa nämä televisiotkin, meillä useammat televisiot jo tämmöisiä niin kuin internetkäyttöisiä, että pystytään sit sitä kautta myöskin hyödyntämään erilaisia asioita, että kyllä niin kuin tavallaan niitä digitaitojakin siinä mielessä niin kuin hoitajilta varsinkin vaaditaan, mutta myöskin sitten näiltä asukkailta, että he pystyvät sitten myöskin itsenäisesti tulevaisuudessa niin kuin niitä hyödyntämään, mutta vaatii varmaan niin kuin hoitajilta ja asukkailtakin sitä opettelua, yhdessä opettelua. No, onko se Turku hyvä paikka asua ikäihmisellä? Kyllä, mun mielestä Turku on hyvä paikka ikäihmiselle ja kaikenikäisille. Eli jos mä ajatellaan, että tämmöinen kuitenkin vanha kaupunki, niin toimii hirveän hyvin kaikki julkiset liikenne, eli pystyy liikkumaan paikasta toiseen aika hyvin. On hyvät toimivat sosiaali- ja terveyspalvelut, koulupalvelut, kaikki, että mun mielestä niin kuin toimii hirveän hyvin. Ja sitten mikä tärkeintä niin kuin ikäihmisille, niin Turussa toimii hyvin aktiivinen vanhusneuvosto. Eli että ikäihmisillä on mahdollisuus sitä kautta myöskin vaikuttaa sitten. Ja siihen valitaankin tietysti näiden kaikki eri yhdistysten sitten ikäihmisiä. On vammaisneuvosto, että sillä tavalla on, niin kuin, otetaan niin kuin sitä kokemusasiantuntijuutta näihin palveluiden suunnitteluun. Että siitä mielestä on hyvä paikka ikäihmisille myöskin.
Tässä välissä me saadaan kuulla Jukka Saarisen ja Timo Lehtovaaran valloittava urkusaksofoni improvisaatio virrestä 959. Toisin sanoen suosittelen, että menisitte sinne kirjahyllylle, otatte virsikirjan ja sieltä virren 959. Voitte lukea sen säkeistöä improvisaation aikana.
Jos mietit omaa työtäsi ja mietitään nyt tämä koko vuosi on vähän tämmöistä korona-aikaa, niin onko tämä korona, miten näkynyt ikäihmisten elämässä? No totta kai se on näkynyt. Se näkyy silloin 2020 maaliskuussa, että kaikki ovet laitettiin lukkoon, eli ei voinut enää tulla vapaasti sinne vierailulle niihin yksiköihin, vaan piti etukäteen sitten niin kuin soittaa ja sopia tapaamisesta, koska yleisiin tiloihin ei saanut tulla. Ja se tarkoitti myöskin sitten, kun ovet oli lukossa, että omaisten ja läheisten tapaamiset oli tällä sovittua etukäteen, niin myöskin kaikki meidän vapaaehtoiset. Meillä on kummikuoroja meidän taloissa, meillä on ulkopuolisia esiintyjiä, musiikkiesityksiä, taiteilijoita, tämmöisiä eläinkaverivierailuita esimerkiksi, niin kaikki nämä jäisivät, koska niihin yksiköihin ei voinut tulla. Se on, totta kai se on näkynyt sillä tavalla. Ja varmaan osaltaan myöskin lisännyt sitten semmoista vähän yksinäisyyttä, niin kuin meidän hoitajien, jotka työskentelee myöskin siitä, että se arki muuttui aika totaalisesti. Et ulkoilla on voitu aina, että siinäkin on tietysti ne suojautumis keinot, millä tavalla hoitaja sitten ulkoilee asukkaan kanssa, niin se on ollut kuitenkin, että se on säilynyt oikeastaan niin kuin muuttumattomana, mutta sitten muuten tämä ohjelma, siihen arkeen niin kuin semmoista ohjelmaa, niin se on ollut pois. Ja omaisten vierailut on ollut varmaan sitten vähäisempiä, että omaiset on myöskin itse rajoittaneet, että jos se on ollut flunssasi, niin ei voinut tulla, ja se on rajannut sitten sitä tapaamista sitten tältä osin. Seurakunta. Mitä seurakunta voi tehdä ikäihmisten hyväksi? Jotain sellaista, mitä Turun kaupunki tai eri viranomaiset voivat tehdä? No, seurakunta on tehnyt todella paljon jo. Eli jokaisella meidän asumisyksiköllä on seurakunta siinä lähellä. Eli on tämmöisiä niin kuin hartauksia ja sen tyyppistä, että saa semmoista apua. Mutta sitten se, mitä vielä varmaan niin kaivattaisiin ehkä enemmän sitä, että vapaaehtoistyötä
vapaaehtoistyötä ja on tämmöisiä saattohoitovapaaehtoisia ja ulkoiluystäviä ja tämän tyyppisiä henkilöitä, jotka sitten voisi meidän asumisyksiköiden asukkaiden luo tulla lukemaan vaikka jotakin lehteä tai kirjaa tai tosiaan ulkoilemaan tai vaikka ihan käsitöitä tekemään. Vielä on senkin verran hyväkuntoisia, jotka pystyisivät tekemään jotakin, jos joku olisi, joka vähän vierestä neuvoisi tai auttaisi. No entäpä sitten se yksittäinen ihminen ja yksilö, ehkäpä nuori tai nuori aikuinen. Mitä hän voi tehdä ikäihmisten hyväksi? Jotain, mitä ehkä sä et voi esimerkiksi tehdä tai kaupunki? Niin, siinä onkin hyvä kysymys. Että mun mielestä taivas on vaan niinku rajana siinä, että mitä ihminen voi keksiä siinä. Että itse ajattelen niin, että mun mielestä niinku koululaisryhmät voisi vierailla, varhaiskasvatuksen päiväkodin lapset voisi käydä esiintymässä, että tämän tyyppistä yhteistyötä. Että se on myöskin sillä lailla, ollaan niinku suunniteltukin sitä, mutta se, vaan niinku, se ei ole vielä lähtenyt sillä tavalla, että siihen pitäisi jotenkin malli keksiä. Että miten pystyisi. Ja sitten kaikki tämmöiset, niin kun, onhan ikäihmisiä paljon, jotka voisivat olla toimia tämmöisenä niin kun kummina tai vaarina tai mummona sitten jossain, niin kun vastaavasti sitten taas jossain niin kun päiväkodin puolelta. Että semmoista yhteistyötä, mutta tämmöiset mun niin kun tuli mieleen, että voisi olla hyväksi tulevaisuudessa meidän asumispalveluvanhuksille. Kiitos Riitta. Kiitos näistä viisaista sanoista. Niitä oli ilo kuunnella ja oppiakin jotain. Kiitoksia. Kiitos, että olit mukana tässä yhteisvastuukonsertissa. Jos haluat osallistua tosiaan mukaan yhteisvastuukeräykseen, niin voit tehdä sen tässä esiintyvillä lisätiedoilla. Nyt haluan toivottaa teille oikein lämmintä, hyvää ja siunattua kesän alkua. Thank you.
tee.